Kiitospäivän aatto, 24. marraskuuta 1971, Oregonin Portlandin kansainvälinen lentokenttä. Keski-ikäinen mies kantaa mustaa atasseasalkkua tsekkaa itsensä lennolle 305 Portlandista Seattleen. Ajankohdasta johtuen kone oli vain kolmasosan täynnä. Hän nosti lippunsa käteisellä ja käytti itsestään nimeä Dan Cooper. Cooper näytti reilulta nelikymppiseltä. Hän oli pukeutunut bisnesmiehen pukuun, valkoinen paita ja musta solmio. Hän astui koneeseen, otti paikan 18C ja tilasi bourbonin soodalla. Lento 305 lähti Portlandista kello 14.05. Pian nousun jälkeen Cooper ojensi lentoemäntä Florence Schaffnerille lapun, jonka tämä sujautti laukkuunsa. Cooper nojautui kohti Schaffneria ja kuiskasi. Neiti, teidän on parasta vilkaista lappua. Minulla on pommi. Lappu oli kirjoitettu siisteen suuraakkosin. Tarkka sanamuoto ei ole tiedossa, sillä Cooper otti lapun takaisin haltuunsa, mutta lentoemäntä muistaa siinä lukeneen, että Cooperilla on pommi laukussaan. Cooper pyysi lentoemäntää istumaan viereensä ja vilautti tälle laukkunsa sisältöä. Laukussa näkyi 8 punaista sylinteriä yhdistettyinä johdoilla toisiinsa sekä iso sylinterimuotoinen patteri. Suljettua laukkunsa Cooper kertoi lentoemännälle vaatimuksensa. $200,000 sopivina setelleinä, 4 laskuvarjoa, 2 varsinaista ja 2 varavarjoa ja polttoaine rekka odottamassa Seattlessa koneen saapumista. Schaffner meni kertomaan vaatimuksista lentäjille ja kun hän palasi, Cooper oli laittanut kasvoilleen mustat aurinkolasit. Lentäjät ottivat yhteyden lennonjohtoon ja muille 36 matkustajalle kerrottiin, että saapuminen Seattleen myöhästyi hieman teknisten ongelmien vuoksi. Lentoyhtiö Northwest Orientin johtaja Donald Nyrup määräsi lunnaat maksettaviksi ja käski työntekijöidensä noudattaa kaappaajan määräyksiä. Lentokone kierteli 2 tuntia budjetin lahden yllä antaen aikaa Seattlen poliisille ja FBIlle kerätä lunnasrahat ja laskuvarjot. Lentoemäntä Tina Muklow kertoi Cooperin vaikuttaneen tuntevan alueen, sillä Cooper kertoi hänelle, että alapuolella näyttäisi olevan Tacoma. Hän mainitsi myös oikein McShorein ilmavoimien tukikohdan sijaitsevan vain 20 minuutin ajomatkan päässä lentokentältä. Lentoemäntä Schaffner kuvaili Cooperia rauhalliseksi, kohteliaaksi ja selkeästi puhuvaksi kaveriksi, joka poikkesi sen ajan stereotyyppisistä hermostuneista lentokonekaappareista. Cooper tilasi myös toisen bourbon soodan ja maksoi laskunsa. Hän myös pyysi toimittamaan miehistölle ruokaa Seattle-pysähdyksen aikana. FBI:n agentit haalivat lunnasrahat useista Seattlen alueen pankeista. 10 000 merkitsemätöntä $20 seteliä, joista useimpien sarjanumero alkoi kirjaimella L. He ehtivät myös mikrofilmaamaan kaikki setelit ennen luovutusta. Cooper ei hyväksynyt McCordin tukikohdan tarjoamia armeijan laskuvarjoja, vaan halusi siviilikäytössä olevat varjot, joissa on manuaalinen laukaisin. Poliisi löysi tällaiset paikallisesta laskuvarjokoulusta. Kello 17.24 Cooperille ilmoitettiin, että hänen vaatimuksensa oli täytetty, ja kello 17.39 kone laskeutui Seattle-Tacoman kentälle. Oli kulunut tunti auringonlaskusta, ja Cooper vaati koneen siirrettäväksi kentän hyvin valaistuun kohtaan ja jokaisen ikkunasuojan vedettäväksi alas. Tämä todennäköisesti välttääkseen poliisin tarkka-ampujat. Lentoyhtiön kenttäpäällikkö Al Lee lähestyi konetta normaaleissa vaatteissa, jotta Cooper ei erehtyisi luulemaan hänen työasuaan poliisiuniformuksi. Hän toimitti koneeseen repun täynnä rahaa ja laskuvarjot tässä konetyypissä takana olleen laskusillan kautta. Koneen tankkauksen aikana Cooper kertoi koneen miehistölle suunnitelmansa. Koneen piti ottaa suunta kaakkoon, kohti Mexico Cityä ja mahdollisimman hitaalla vauhdilla, eli noin 185 kilometriä tunnissa ja korkeintaan 3000 metrin korkeudessa. Hän vaati myös, että koneen pyörät pidetään laskuasennossa, laskusiivekkeet ovat 15 asteen kulmassa ja kabiini pidetään paineistamattomana. Perämies William Ratajczak kertoi, että näillä vaatimuksilla koneen mahdollinen lentomatka oli korkeintaan 1000 mailia.
Cooper sopi sitten, että kone tekee välilaskun Renoissa Nevadassa. Kello 19.40 Boeing 727 alkoi nousunsa mukanaan vain 5 ihmistä. Cooper, lentokapteeni Scott, lentoemäntä Muglow ja perämies Ratajczak sekä lentoinsinööri Anderson. 2 F-106 hävittäjä lähti seuraamaan konetta lentotukikohdasta. Ne lensivät koneen ylä- ja alapuolella. Myös Lockheed T-33 harjoituskone lähti seuraamaan Cooperia ja miehistöä. Nousun jälkeen Cooper käski lentoemäntä Muglowta menemään miehistön mukaan koneen ohjaamoon ja lukitsemaan oven. Poistuessa Muglow huomasi, että Cooper sitoi jotain rintaansa. Noin kello 8 ohjaamossa syttyi varoitusvalo, joka kertoi, että koneen takalaskusilta oli aktivoitu. Miehistö tarjosi apuaan koneen kuulutuslaitteen kautta, mutta ei saanut vastausta. Miehistö huomasi pian, että koneen sisäilman paineessa tapahtui muutos, joka tarkoitti sitä, että takaportaat oli laskettu. Noin kello 20.13 koneen pyrstö teki yhtäkkiä liikkeen ylöspäin. Se oli sen suuruinen, että miehistön piti ohjata konetta saadakseen sen takaisin lentokorkeuteen. Kello 22.15 kone saapui Reno lentokentälle takaportaat laskettuna. FBI:n agentit, poliisi ja osavaltion joukot saarsivat koneen, mutta pian huomattiin, ettei Cooper ole koneessa. Kun konetta alettiin tutkimaan, FBI:n agentit löysivät sieltä 66 tunnistamatonta sormenjälkeä. Agentit löysivät myös Cooperin mustan solmion, solmioneulan sekä 2 4 laskuvarjosta. Toinen niistä oli avattu. Cooper oli leikannut sen naruja ja todennäköisesti käyttänyt niitä kiinnittääkseen raharepun itseensä. Viranomaiset aloittivat silminnäköiden kuulustelut ja teettivät Cooperista piirroksia etsintäkuulutuksia varten. Erästä oregonilaista pikkurikollista D.P. Cooperia kuulusteltiin varmuuden vuoksi, josko kaappaaja olisi käyttänyt oikeaa nimeään. Hänet pystyttiin sulkemaan pois epäilyistä nopeasti, mutta hätäinen uutistoimittaja ehti julkaista uutisen, jonka mukaan D.P. Cooper oli tekijä. Tämä toistui muissa medioissa, ja vaikka kaappari käytti nimeä Dan Cooper, niin pseudonyymi D.P. Cooper on jäänyt elämään tekijän nimenä. Kaappaajan koneesta uloshyppypaikkaa ei kyetty määrittelemään tarkasti. Ilmavoimien koneiden pilotit tai koneiden tutkat eivät havainneet Cooperin hyppyä. Seurannut T-33 ei edes nähnyt koko kaapattua lentokonetta. Todennäköiselle putoamisalueelle erityisesti Clarkin ja Cowlitzin piirikuntiin Washingtonissa sekä Lewisjoen alueelle kohdennettiin massiivisia etsintöjä. Näissä etsinnöissä, jotka jatkuivat seuraavana keväänä, ei ikinä löydetty merkkiäkään Dan Cooperista tai lunnasrahoista. Lunnasrahojen sarjanumerot annettiin julkisuuteen, mutta niistä ei ole koskaan käytetty yhtäkään. Myöhemmin koneen lentäjä arvioi lentoreittinsä olleen idempänä kuin oli oletettu, lähellä Washougallin jokea. D.P. Cooper rahoineen hävisi siis kuin tuhka tuuleen. Tapaukseen liittyviä varmoja fyysisiä todisteita on viimeisen vajaan 50 vuoden aikana löydetty 2 kertaa. Vuonna 1978 Kauriin metsästäjä löysi 727 koneen ohjelapun, jossa kerrotaan kuinka takaportaat lasketaan. Löytöpaikka oli 21 kilometriä itään Castle Rockin kaupungista. Toinen löytö tapahtui helmikuussa 1980. 8-vuotias Brian Ingram oli lomailemassa perheineen Columbia-joella 14 kilometriä alajuoksulle Washingtonista. Hän löysi jokitörmästä hiekkaan hautautuneena 3 setelitukkua. Ne olivat huonossa kunnossa, mutta yhä kuminauhoilla niputettuina. FBI vahvisti kyseessä olevan osa lunnasrahoista. 2 nippua, joissa oli 120 dollarin seteliä, ja 3, jossa niitä oli 90. Kaikki olivat samassa järjestyksessä kuin ne oli Cooperille annettu. Tähän päivään mennessä ei ole löydetty jälkeäkään muista 9710 kappaleista setelejä. FBI kertoi vuonna 2007 eristäneensä DNA:ta Cooperin solmiosta, mutta nämäkään eivät ole auttaneet rikoksen ratkaisussa. FBI kertoi myös Cooperin valinneen 2 päävarjosta vanhemman eikä uudempaa urheiluvarjoa.
Samoin hän oli huomaamatta valinnut varavarjon, joka oli ommeltu kiinni opetustarkoituksia varten. Seikka, jonka kokenut hyppäjä olisi huomannut. Näissä ja myöhemmissä tutkimuksissa ei saavutettu läpimurtoa, ja vuonna 2016 FBI lopetti tapauksen aktiivisen tutkinnan. Vuosien varrella on nostettu esille useita mahdollisia epäiltyjä. Osasta kirjoittajat ovat jopa julkaisseet omia paljastuskirjojaan. Kenneth Christiansenia, Jack Kofeltia, Lynn Doyle Cooperia, Barbara Daytonia, William Cosettia, Robert Richard Lepsiä, sarjamurhaaja John Listiä, Ted Mayfieldia, Richard Floyd McCoyta, Robert Ruxhoota, Walter Rekaa, William Smithiä tai Duane Weberia ei ole voitu todistaa Dan Cooperiksi. Ei myöskään yhtään 15 kaapparista, jotka myöhemmin yrittivät kopioida Cooperin rikoksen. Todennäköisimpänä vaihtoehtona pidetään nykyään, että Cooper menehtyi hypätessään koneesta huonossa kelissä ja melko vaatimattomalla varustuksella. Mutta miehestä tai hänen ruumiistaan ei ole löytynyt jälkeäkään. Boeing 727 koneisiin asennettiin myöhemmin erityinen Cooper Vane, joka estää takaportaiden laskemisen koneen ollessa ilmassa. Miten D.P. Cooperin tapaus liittyy sitten Twin Peaksiin? No, David Lynchin maineikkaan TV-sarjan päähenkilö, eli FBI:n erikoisagentti on nimeltään Dale Bartholomew Cooper, eli D.P. Cooper. Oikea D.P. Cooper on kuitenkin lähes 50 vuoden jälkeen edelleen kadoksissa. D.P. Cooperin suorittama kaappaus on siis maailman mystisin lentokonekaappaus. Minä olen herra Besserwisser, ja jos pidit videostani, paina punaista tilaa nappulaa sekä yläpeukkua tykkäyksen merkiksi. See you later!